No niin, nyt mä ajattelin testata tässä sitten tätä poutulta, tätä tofu kasvisnakkia, tämmöistä tummaa nakkia tästä. Kukkosoosia, on kukkosoosia. Mites kasvisnakki menee naamariin? Ihan ok. Ei nyt mikään niin maukas kuin pitäisi olla, mutta menettelee. Sanotaan näille näille tofu kasvisnakeille 3/5. Ei niin maukkaita kuin mä luulin, että olisi hyviä, mutta kyllä nää nyt. Mä uskon, että nää nyt tulee syötyä, että varmaan perinteiset nakit on parempia, mitä on sitten, mutta tällaista. Tällä kertaa, ja nääkin voisi olla maukkaampia, nämä Pirkan hotdog nakit. Ja tämmöstä, niin nyt on testattu noikin nakit, että kyllä nekin ihan hyvä, ihan syötävät on, mutta ei näitä niin kuin hirveästi söisi. Joo, kukkosoosi toimii loistavasti tässä ja maku on semmoinen ihan perinteinen. On se vähän nakin makua, mutta ei niin paljon kuin kunnon nakeissa, mutta ja raijuusta toimii tuohon kyytipojaksi hyvin, niin tämmöistä. Sapuskaa tällä kertaa ja kyllähän tällä nyt jo tämän päivän pärjää ja katsoo sitä huomiselle, mitä sitten kun viikko alkaa, niin mitä sitten syödään. Ei muuta kuin oikein hyvät sunnuntait kaikille ja taas katsellaan myöhemmin, mitä tässä tapahtuu. Näihin makkaranakkitunnelmiin täältä tähän. 3/5 nakeille ja ihan syötävät nakit on. Ei nyt mikään, että nakki kyllä maistuu ja sitten tofut ja noin, mutta ei ole meikäläisen nakkeja nämä. Näihin kuvin ja tunnelmiin täältä tähän.